Terve. Just tulin suihkusta. Se merkillinen homma, kun toi nokka toimii ja haistaa taas sitten, että miltä haisee, niin sukatkin joutuu vaihtaa se pari kertaa vuodessa. Et ei riitä enää se, että normaalisti on antanut vaan sukkien maatua suoraan pois jalasta. Se haju on semmonen, kun kerran nuuskasee sitä, niin tekee mielen ruveta leikkiä saman tien Super Marioa. Eli siis ratsastaa kilpikonnalla ympäriinsä kyliä ja popsia sieniä. Mutta niin, olihan mulla asiaakin. Tuli tossa edellisellä videolla luvattua, että saattaisi tulla tästä Griffinistä jotakin videon pätkää, niin kai se on sitten pakko tehdä. ...22 mm. Sitä samaa kokoa, mitä suurin osa muistakin laitteista. Tippi ei ole metallia, se on tommonen muovinen. Ja mukana tulee tommonen adapteri, että siihen toimii kaikki muutkin tipit. Ei tarvitse olla toi iso mötikkä, jos ei siitä tykkää. Ehdottomia hyviä puolia on se, että tätä ilmarenkulaa pystyy yhdellä sormella säätämään tässä samalla kun höyryttelee. Itse on ainakin semmonen höyryttelijä, että mä en välttämättä pidä sitä ilmansäätöä sillä lailla, että se on aina samalla lailla. Vaan vähän, että minkälaista sieltä haluaa ulos. Ihan hyvin toimii, kun nyt pistetään tää melkein kiinni. Maku tulee paljon voimakkaammin. Ja sitten kun se ilmaa pitää vähän pienemmällä, niin sinne tulee niin kova imu tonne sisälle, että se röystää nestettä pikkusen nopeampaa tahtia. Mulla taitaa tässä nyt olla 80 VG neste. Ei pysty ketjuttaa. Mut sitten kun pistää tän ilman vähän pienemmälle, niin ihan hyvin pystyy semmoista tavallista tahtia höyryttelee. Toi sorsapilli ääni vaan ei ole kovin kiva sitten, kun se ilma on pienemmällä. Joo. Velocity-dekkiä ne sanoo, että tässä on. Näytetään kohta tuolla lähikuvassa, että mitä se tarkoittaa oikeesti, mutta se nyt sillä lailla tiivistettynä tarkoittaa sitä, että kaikki nämä huonot puolet, mitä siinä Velocityssä on, niin ne on tähän kopioitu, mutta ei mitään muuta. Tuplakoili Claptonista tehty ja näyttää 042 ohmia, 60 wattia. Tosiaan katsellaan tuolla lähikuvassa sitten vähän enemmän, että mitä tää on syönyt. Pyrex-lasinen tankki. Sitten tämä lasin ja
metalliosien väliin, niin sinne jää ihan hirveän vähän tilaa. Tästä höyryttää ja katsoo noita kuplia, mitkä nousee, niin kestää semmonen 15 sekuntia aina imun jälkeen, että tää on uudestaan valmiina siihen, että voi höyryttää lisää. Mulla on tää käytössä nyt ollut semmoset 4 päivää. Supertankin tilalle tän hommasin ja kyllä se siihen ajaa asiansa. Maku on pikkusen heikompi kuin dripperissä. Supertankin voittaa menneen tulla. Ja sitten tosiaan tää on rakennettavissa. Ei tarvi ostaa niitä valmisatoja, ja jos niiden myynti lakkaa jossain vaiheessa, niin tällä pystyy jatkaa. Ei ole toinen sitten hyvä kyllä ton kahvin kanssa. Maistuu vähän kukkamullalta. Hyvä vekotin 40. Kyllä voi rahat tuhlata vähän huonompaakin. Täyttäminen yläkautta. Löytyy tilaa siihen täyttämiseen. Pystyy täyttämään dropperipullolla. Mä oon itse kaatanut siitä pullosta vaan suoraan sisälle nesteet. Löytyy nestesyötön säätöä ja ilman säätöä. Täytössä niin kannattaa pistää ne kummatkin kiinni, ettei vuoda. Mulla on sen verran paksua toi neste, että mä en oo sitä saanut vuotaa, vaikka mä oon nesteen syöttö kokonaan auki, niin ruvennut sitä täyttelemään. Mutta se ei tarkoita sitä, että se ei ikinä vuoda. Se kyllä sen tekee jossain vaiheessa. Tai ainoa vaan jos muistaa, niin kaikki röörit kiinni ja sitten täyttää. Pumpulin virittämisessä on semmonen pieni juju. Katsotaan sekin tuolla lähikuvassa paremmin. Mutta muuten niin ei ole virittämisessä yhtään mitään ongelmia. Ainoa on se, että siinä on se velocityn dekki ja se tarkoittaa sitä, että ne perkeleen ruuvit kuusiokololla joutuu vääntämään niitä. Ja tossa mulla niin siinä oli yksi niistä ruuveista niin valmiiksi ruuvattu niin syvälle sinne, että se oli jumissa siellä. Se ei lähtenyt yhtään millään pois. Mä jouduin sen poraan sieltä itse pois. Joo, käydään kattoo lähikuvia. Semmonen paketti. Huppu pois. Ja sieltä paljastuu meidän laite. Varalasia löytyy. Itse tankki.
pussukka, kaiken näköistä rinkulaa ja tippiadapteri. Tämä avain me tarvitaan. Nämä kaikki muut on ihan turhaa. Ei ole mukana lankaa eikä pumpulia, mutta se on pelkästään hyvä asia. Ne mitä tässä mukana on, niin ne on aina sen verran heikkolaatuisia, ettei niillä muutenkaan mitään tee. Siitä lähtee hattu auki ja täyttö on. Tarkentaako kamera? Toivottavasti. Täyttö tuosta reunaa pitkin. Tästä liikuttamalla. Näkyykö? Ehkä vähän huonosti. Nesteen säätö. Pohjassa ilman säätö. Ja siitä auki. No niin, tuli tuossa sanottua, että Velocity-dekki. Siitä kopioitu huonot puolet. Griffini näyttää tällaiselta. Ja tässä on Velocity. Ei tässä ole yhtään mitään muuta samaa kuin postit, postien reijät ja ruuvit. Ja ne ruuvit on umpisurkeita. Niin, ja sitten rakennellaan. Tarvitaan Claptonilankaa. Sitä saa kaupasta ihan valmiina. Ei se ole vaikea tehdä itsekään. Jos tekee itse, niin siihen tarvitaan mikä tahansa valmis atopää. Metalliosa pois. Eriste pois. Ja sitten jää tämmönen metalliosa jäljelle. Idea on siinä, että paksumpi lanka laitetaan sitten porakoneeseen kiinni. Ja ohuempi lanka laitetaan tästä alhaalta sisälle. Näin. Sitten sen jälkeen kiinni porakoneeseen. Ja tätä uraa pitkin tässä näin annetaan rauhallisella tahdilla itsestään pyöriä siihen keskimmäisen langan ympärille. Laitetaan siitäkin tarkempaa videoa sitten jossain vaiheessa. Laitetaan tosta. Kello on vaikka 8 kieppiä 2 millin ympärille. Ja sitten toista perään. Näitä ei tarvita.
Ensimmäinen ohi alempiin reikiin. Ei sillä ole mitään väliä, mä tykkään, että on enemmän tilaa tehdä. Ja sitten nämä ruuvit kireelle. Ja korjaillaan asentoa sitten, kun saadaan toinenkin kiinni. Noin. Kiristystä. Noin. Ei näitä ylimääräisiä lankoja vielä poikki täältä. Vaihdellaan asento ensin ja puristetaan vähäsen. Sitten kun nähdään, että kaikki kunnossa. Tätä tarvii nostaa vähän ylemmäs. Vastaa korkeudeltansa suunnilleen. Vieläkin on vähän eri korkeudella. No, eikä se ole siinä. Sitten vähän lämpöä kehi. Katsotaan miten hehkuu. Huonosti puristellaan vähän se. Ja hehku lähtee keskeltä ulospäin. Se on siinä. Sitten ylimääräiset langat poikki. Varmistetaan vielä, että kaikki on varmasti kireellä kunnolla. Joo, kaikki näyttää ihan hyvältä. Vielä pitää korkeutta pikkusen säätää. Täytyy muistaa katsoa, ettei nää koilien jalat kosketa toisiansa. Tai kosketa noita toisia koileja.
Siinä se. Sitten tässä on ympärillä tämmönen rinkeli. Otetaan se pois. Lennän nyt sinne sitten. Ja jos näkyy. Näkyykö? Tarkennan nyt paska. No ei sitten. Tuolla. Pumpulireijät. Niissä on yläpäässä tämmönen pieni pykälä. Mä oon huomannut, että kaikkein parhaiten toimii, kun laittaa pumpulit siihen. Tai ei tonne ihan alas asti. Vuotaminen vähentyy hirveästi. Pumpulit sisään. Pikkusen kun vastustaa, niin sitten on hyvä. Siinä ja sitten toinen. No se on ihan kiva siinä. Sitten vähän päitä nipsis napsis. Mä tykkään leikata näitä pikkusen vinoon, että en tiedä, ei sillä ole varmaan mitään merkitystä. Musta tuntuu siltä, että sen saa helpommin paremmin tungettua tonne nestekoloseen. Joo, sinne menee ja kivasti tonne. Joo. Tässä vaiheessa pikkusen neste toimii liimana. Tippa noihin päihin, niin saadaan pysyyn paikallaan. No. Sinne jää kivasti pykälän kohdalle jumiin. Ei oo niin justiinsa, kunhan on sinne päin. Sitten rinkeli takaisin paikalle. No, eikö ota kiinni? Noniin. Noin. Kaikki ok. Siinä pönöttää. Pikkusen lisää nestettä siihen. Nyt meni sitten tippa tonne ilmareikäänkin. No ei anneta se häiritä. Härpäke kiinni. Nestereijät kiinni. Ilma kiinni. Ja hattu auki.
Ja sitten täytetään. Saa täyttää ihan tonne piipun reunoille asti ja vähän sen ylittekin. Pintajännitys pitää huolen siitä, että otetaan kaikki toi tilavuus käyttöön. Ihan saa täyteen asti laittaa. Noin se on siinä. Hattu kiinni ja sitten availlaan neste- ja ilmareijät ja sitten toivotaan, että kaikki nesteet tulee sormille. Noin. Siitä röörit auki ja sitten kun testataan. Toimii. Näkyykö? 039 ohmia. Sitten takaisin isoon kuvaan. No niin, ja takaisin ollaan isossa kuvassa. Hyvin toimii. Tuon Evikin kanssa en hirveästi tykkää käyttää tuota Griffinia, kun en tiedä onko tuossa mulla laitteessa jotakin vikaa vai onko se monella muulla sama homma, mutta jos mä säädän kummankin iistikki 100 wattisen ja Evikin 50 wattiin, niin iistikki antaa lämpöisemmät höyryt ja paremman maun. Olisiko sitten niin, että Evikki ei sitten kuitenkaan pääse ihan sinne 50 asti? En tiedä. Tästä jos ketjuttaa, niin täytyy katsoa tuolta nousee sivusta ilmakuplia. Suunnilleen semmonen 15 sekuntia aina imun jälkeen kestää, että kuplat loppuu. Ei ole 50 wattilla antanut itselle kuivaa, vaikka olisi ketjuttanutkin. 60 ehkä alkaa pikkusen tuntua siltä, että semmoista pientä kuivaa sivumakua on siellä. Tankki vetää vaan 3,5 milliä nestettä. Jos en ihan väärin muista, niin toinen versio on tulossa. 6,4 milliä tankki. Se alkaa olla jo aika kohillaansa. Melkein voisi sen jossain vaiheessa ottaa testiin. Kyllä toi 3,5 milliäkin tuntuu ihan hyvin riittävä. Kyllä jonkun reissu helposti tekee ton 3,5 millin voimallakin. Ja sitten vaan joku vaikka 10 millin, 30 millin pullo taskuun ja menoksi, niin se on siinä. Hyvä on. Eiköhän siinä kaikki tällä kertaa. Törnitään taas myöhemmin.